kahvia sieltä tuli. Perjantai ja jälleen olemme menossa pilkille. Oikein mukava. Vähän tämmönen aarinkokki on tuossa vähän paasellut. Lähettää tästä polukkatulloa sille perässä. Sillä on kaira ja jakkara ja reppu on selässä. Ja lähdetään mukavan luonnon rauha taas. Ai. Tämä se on elämä. Sieltähän se ahvenen rökäle tuli. No vittu, olihan siellä kala. Mistä mikä tässä nyt niin oudolta tuntuu. Niin. Tuossa on ihan hyvän kokoon. Joo, jatketaan pilikki. Se on siinä semmonen kymmenkunta tullut. Minä tässä nyt on ollut kuin joku... Paljonkohan olisi ollut 10 minuuttia. Taisi olla perkele tielläkin kolmijalka mukana, missä tuo kamerittu kokee. Aina joutuu tuo kamera olemaan ties missä. Saatana repun tai penkin päällä. Tai pulukan päällä. Joo. 75 ahventa on kasassa tällä hetkellä. Vielä jonkun aikaa olla. Tuo kello varmaan on se puoli 4 kohta jo. On se yli 3 ainakin. En mä tiedä, mä en pitty tällä aikaa seurassa tänään. Vittu. Niin eiköhän pitää vielä vähän ryöstää tuosta. Mikä tähän kohta vittu. Mitä? Junaako tuossa mennä? Niin mennä VR-juna. Junarataa mennä tuossa. Niin. Se Niilo on ollut niihin junien ystävä. Katson Niilo. Junaa. Mitä tuota? Tieltähän on ryöstetty kohta koko ahven suku. Joka kerta reviittää se. Ei se mitä ahventa tieltä ne. Tai mitä? Tuleeko täältä affelia? Vai eikö tule? Jännitys tiivistyy. Milloinka ahven nappaa? Vai nappaako ollenkaan? Onko reikä sittenkin tyhjä? Nytten sieltä ahven tuli. Ihanaa. Se oli se numero, ahven numero 76. Ja sitten lähdetään metsästämään ahven numero 77. Sieltä se tuli! Ahven numero 77. Onneksi olkoon ahven. Ja sittenpä lähdetään ottamaan ylös ahven numero 78. Sieltä. Kohta ollaan jo 80. Kahdeksan yksi. Eli meillä on nyt
Elikkä meillä on nyt 97 täällä. Tällä hetkellä. Tästä samasta reiästä minä olen kaikki vetänyt. Sieltä asti kun se laskenta jää siihen. Missä se on ollut 80 viimeis. Vähän 80. Kaikki on tullut tästä samasta reiästä. No vittu, kala oli siellä saatana. 98. Siinä on jo ihan hyvän kokoinen. Ah. Oliko se numero 100 nyt? Sieltähän se 101 tuli. Ahven numero 101. Pistettepä se nahoitus seis vähän aikaa, että mulla loppuu tässä kota akkusa. Joo, 116 ahventa on tämän päivän sallo ja lähettään tota totti. Se loppuu yhteenvetona pelikirjasta ennen kuin laitetaan videokassa. Elikkä niitä ahvenia on sitten kilomäärässä, eli 3,2 kiloa. Ja minä olin sillä sen 2,5 päivän jälkeen lähi. Pienen 4 tuntia oli. Että semmonen saalis tällä kertaa. Mutta nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.